Rakkaat ystävät, veljet ja sisaret Jeesuksessa Kristuksessa, tervetuloa tähän tämän päivän messuun, jonka aiheena on antakaa toisillenne anteeksi. Täytyy sanoa, että nyt liikutaan kristinuskon keskeisissä kysymyksissä anteeksi antamuksessa. Ja siihen keskittyy tämä messu. Pyhä kolmiyhteinen Jumala, tämän messun siunatkoon. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen, amen, amen. Herra olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun henkesi kanssa. Herra, sinun on armo. Sinä annat anteeksi, että me eläisimme sinun pelossasi. Tämä jae psalmista 130 on tuon synnintunnustus numeron 701 pieni osanen. Oikeastaan siitä psalmista on useampikin jae siinä synnintunnustuksessa. Siinä on myös samassa synnintunnustuksessa on psalmista 51 useampi jae. Psalmien kirjassa on muutamia näitä katumuspsalmeja Jumalan edessä. On tehty jotakin väärin, on jotakin sydämellä, on jotakin tunnon päällä. Ja samalla tavalla mekin saamme tässä messussa, tässä Jumalan palveluksessa yhtyä näihin psalmeihin ja niihin samaan katumukseen, mitä ihmiset jo vanhassa liitossa Jumalan edessä katuessaan sanoivat. Tuo psalmin 51 on taustaltaan aika raju. Sen kirjoittaja on David ja hän on jäänyt kiinni ei mistään pienestä rikoksesta, vaan aika rajuista synneistä. Hän on jäänyt kiinni siitä, että hän on käyttänyt omaa kuninkaallista asemaansa väärin, aiheuttanut kuninkaallisen asemansa kautta miehelle kuoleman ja sitten tehnyt aviorikoksen tämän kuolleen miehen vaimon kanssa.
Ja Daavid jää näistä kiinni. Hän on tehnyt todella väärin, todella pahasti Jumalan edessä syntiä. Ja jos mietitte, että tällaisia raskaita syntejä voi saada Jumalan kasvojen edessä, niin voit miettiä sitä, että kyllä se sinunkin syntisi voidaan pyyhkiä pois. Se sinun syntisi pyyhkiytyy Jeesuksen Kristuksen veren tähden, joka on antanut henkensä sinun. Jeesuksen, joka on antanut henkensä sinun puolesta. Näin anteeksi antamuksessa pyyhitään pois rikoksemme. Saamme herätä taas uuteen aamuun. Jumala voimistaa meitä tekemään ja elämään sitä arkea Jumalan johdattamana. Vaikka Daavidilla oli nämä suunnattoman suuret synnit, ja tässä synnin tunnustuksessa taustalla juuri nämä suuret synnit, niin saamme tunnustaa niitä ajatuksia, vääriä ajatuksia, sitä rakkaudettomuutta, vääriä sanoja, vääriä tekoja, kaikkea sitä, mitä meillä tämänkin viikon aikana, tänään, eilen tai eri päivinä onkaan ollut. Saat tuoda ne kaikki Jumalan kasvojen eteen ja luottaa siihen, että Jeesus Kristus on sovittanut sinun syntisi. Käydään siis tunnustamaan syntimme synnintunnustuksen numeron 701 sanoen. Syvyydestä minä huudan sinua, Herra. Herra, kuule minun ääneni. Tarkatkoot sinun korvasi rukoustani. Jos sinä, Herra, pidät mielessäsi synnit, Herra, kuka silloin kestää? Mutta sinun on armo, sinä annat anteeksi, että me eläisimme sinun pelossasi. Sen tähden, Jumala, ole minulle armollinen hyvyydessäsi. Pese minut puhtaaksi rikoksestani ja anna lankeemukseni anteeksi. Sinua vastaan olen rikkonut, olen tehnyt vastoin sinun tahtoasi. Käännä katseesi pois synneistäni ja pyyhi minusta kaikki pahat tekoni. Jumala, luo minuun puhdas sydän ja uudista minut, anna vahva henki. Laupias ja armahtavainen on Herra, pitkämielinen ja suuri armossa. Niin korkealla kuin taivas on maasta, niin voimallinen on hänen armonsa niitä kohtaan, jotka häntä pelkäävät. Niin kaukana kuin itä on lännestä, niin kauas hän siirtää meistä rikkomuksemme. Niin kuin isä armahtaa lapsiansa, niin Herrakin armahtaa pelkääväisiänsä. Herramme Jeesuksen Kristuksen palvelijana ja hänen käskystään saan julistaa sinulle, sinun syntisi anteeksi annetuiksi Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen, amen, amen. Jumalalle korkeuksissa. Maan päällä rauha ihmisillä, joita hän rakastaa. Kiitos olkoon Jumalan, poikansa hän aikoinaan, maailmalle arvostaan, antoi ristiin.
Rukoilkaamme. Herra Jumala, taivaallinen Isä, joka pojassasi Jeesuksessa Kristuksessa, olet luvannut antaa synnit anteeksi jokaiselle, joka häneen uskoo. Anna meihin hänen rakkautensa, että mekin voimme sydämestämme antaa anteeksi veljillemme ja aina vaeltaa sinun lapsinasi. Päivän vanhan testamentin teksti on ensimmäisestä Mooseksen kirjasta sen luvusta 13 ja jakeesta 5 eteenpäin. Nousemme sanoja kuulemaan. Ja myöskin Lootilla, joka vaelsi Abramin kanssa, oli pikkukarjaa, raavaskarjaa ja telttoja. Eikä maa riittänyt heidän asuakseen yhdessä, sillä heillä oli paljon omaisuutta, niin etteivät voineet yhdessä asua. Niin syntyi riitaa Abramin karjapaimenten ja Lootin karjapaimenten välillä, ja siihen aikaan asuivat siinä maassa kananilaiset ja perissiläiset. Silloin Abram sanoi Lootille, älköön olko riitaa meidän välillämme, minun ja sinun, älköönkä minun paimenteni ja sinun paimentesi välillä, sillä olemmehan veljeksiä. Eikö koko maa ole avoinna edessäsi? Eroa minusta. Jos sinä menet vasemmalle, niin minä menen oikealle, tai jos sinä menet oikealle, niin minä menen vasemmalle. Ja Loot nosti silmänsä ja näki koko Jordanin lakeuden olevan runsasvetistä seutua, ennen kuin Herra hävitti Sodoman ja Gomorran, oli se Soarin saakka, niin kuin Herran puutarha, niin kuin Egyptin maa. Niin Loot valitsi itselleen koko Jordanin lakeuden ja siirtyi itäänpäin, ja he erkanivat toisistaan. Ja Herra sanoi Abramille, sen jälkeen, kuin Loot oli hänestä eronnut, nosta silmäsi ja katso siitä paikasta, missä olet, pohjoisen, etelään, itään ja länteen. Sillä kaiken maan, jonka näet, minä annan sinulle ja sinun jälkeläisillesi ikuisiksi ajoiksi. Ja minä teen sinun jälkeläistesi luvun paljoksi kuin maantomun. Jos voidaan lukea maantomu, niin voidaan lukea myöskin sinun jälkeläisesi. Tämä on Jumalan sanaa. Jumalalle kiitos. Mitään ei ole suurempaa.
Päivän kirjeteksti on ensimmäisestä Pietarin kirjasta, sen luvusta 3 jakeesta 8 eteenpäin. Nousemme sanoja kuulemaan. Ja lopuksi, olkaa kaikki yksimielisiä, hellä-sydämisiä, veljiä kohtaan rakkaita, armahtavaisia, nöyriä. Älkää kostako pahaa pahalla, älkää herjausta herjauksella, vaan päinvastoin siunatkaa, sillä siihen te olette kutsututkin, että siunauksen perisitte. Sillä joka tahtoo rakastaa elämää ja nähdä hyviä päiviä, varjelkoon kielensä pahasta ja huulensa vilppiä puhumasta. Kääntyköön pois pahasta ja tehköön hyvää, etsiköön rauhaa ja pyrkiköön siihen. Sillä Herran silmät tarkkaavat vanhurskaita ja hänen korvansa heidän rukouksiansa, mutta Herran kasvot ovat pahantekijöitä vastaan. Tämä on Jumalan sanaa. Jumalalle kiitos. Päivän evankeliumiteksti on kirjoitettuna Matteuksen evankeliumiin sen lukuun 18 jakeesta 15 eteenpäin. Nousemme sanoja kuulemaan. Jeesus sanoi opetuslapsilleen, mutta jos veljesi rikkoo sinua vastaan, niin mene ja nuhtele häntä kahden kesken. Jos hän sinua kuulee, niin olet voittanut veljesi. Mutta jos hän ei sinua kuule, niin ota vielä yksi tai kaksi kanssasi, että jokainen asia vahvistettaisiin kahden tai kolmen todistajan sanalla. Mutta jos hän ei kuule heitä, niin ilmoita seurakunnalle, mutta jos hän ei seurakuntaakaan kuule, niin olkoon hän sinulle niin kuin olisi pakana ja publikaani. Totisesti minä sanon teille, kaikki minkä te sidotte maan päällä on oleva sidottu taivaassa, ja kaikki minkä te päästätte maan päällä on oleva päästetty taivaassa. Vielä minä sanon teille, jos kaksi teistä maan päällä keskenään sopii mistä asiasta tahansa, että he sitä anovat, niin he saavat sen minun isältäni, joka on taivaissa. Sillä missä kaksi tai kolme on kokoontunut minun nimeeni, siinä minä olen heidän keskellänsä.
Silloin Pietari meni hänen tykönsä ja sanoi hänelle, Herra, kuinka monta kertaa minun on annettava anteeksi veljelleni, joka rikkoo minua vastaan? Ihanko 7 kertaa? Jeesus vastasi hänelle, minä sanon sinulle, ei 7 kertaa, vaan 70 kertaa 7. Tämä on pyhä evankeliumi. Ylistys sinulle, Kristus. Päivän tekstissä on 2 hyvin erilaista ajatusta. Toisaalla siinä puhutaan suunnattomasta armosta, monin kerroin anteeksi antamisesta, mutta toisaalta siinä puhutaan avainten vallasta ja erottamisesta. Voiko näitä oikeastaan yhdistää ollenkaan? Käsittelen saaran alkupuolella yksilöiden välisiä suhteita tai yksilön suhdetta Jumalan kanssa ja loppupuolella yhteisön sisäisiä suhteita ja yhteisön suojelua. Jos päivän tekstissä puhutaan siitä, että mene veljesi luo, joka on rikkonut sinua vastaan, niin muualla Raamatussa puhutaan siitä, että kehotetaan siihen, että jos tiedät rikkoneesi veljeäsi sisartasi vastaan ja olet menossa uhraamaan, niin mene ensiksi sopimaan tämän henkilön kanssa. Siis puhutaan tämmöisestä aktiivisesta, omaehtoisesta rauhan tekemisestä, anteeksi pyytämisestä ja sovinnon etsimisestä. Päivän teksti on sitten vähän toisinpäin. Tämä on tietysti ideaali tilanne, että me itse rikkoneina menemme ja sovimme asioita. Tai kyllähän se aika vaikea usein on niin tehdä. Mutta tämän päivän teksti puhukin toisinpäin. Se, jota vastaan on rikottu, niin menisi sopimaan asioita. Puhutaan siis katumuksesta ja uskosta näiden tekstien äärellä. Ja oikeastaan tämä anteeksi antamus, anteeksi pyytäminen ja anteeksi antaminen, niin ovat kristillisen elämän päivittäisiä asioita. Ihan niitä keskeisiä asioita. Katumuksessa ja uskossa tunnustamme syntimme ja uskomme Jeesukseen Kristukseen, joka on syntimme tähden kuollut, uhrannut itsensä, että meillä olisi anteeksi antamus. On siis kyseessä kristillisen elämäntavan keskeisistä asioista ja tämäkin tulee esimerkiksi esiin Isä meidän -rukouksessa, jossa ensinnäkin pyydetään antamaan jokapäiväinen leipä, ja se kertoo samalla sitä, että tämä on päivittäinen rukous. Mutta siellä puhutaan myöskin, että anna meille meidän syntimme tai velkamme anteeksi, niin kuin mekin tässä ja nyt anteeksi annamme toisille ihmisille. Päivittäiseen rukoukseen siis kuuluu anteeksi antaminen, anteeksi pyytäminen. Näin keskeisistä asioista on siis tässä päivässä kyse. Toisaalta kristilliseen elämään kuuluu se, että Jumala tulee meille avuksi, uudesti synnyttää meidät, on jo kasteessa uudesti synnyttänyt, synnyttää, vahvistaa meitä päivittäin sanansa kautta elämään tahtonsa mukaan ja kasvamaan tässä asiassa. Ei se sitä tarkoita, että meistä tulisi synnittömiä, mutta että kasvamaan kuitenkin Jumalan tuntemisessa ja kasvamaan uskossa, kasvamaan, vahvistumaan sillä, että Jeesus Kristus elää meidän sydämessämme. Ainakin meidän perheessä, varmasti monissa muissakin perheissä, lapsille opetetaan sitä, juuri tätä asiaa. Vaikka ei olisi edes kristillisistä kodeista kyse, niin Suomessa usein vanhemmat opettavat lapsillensa anteeksi antamista ja anteeksi pyytämistä.
ainakin täällä Suomessa se vielä varmaan heijastuu tästä pitkästä ajan jaksosta, jossa luterilaisuus, kristillisyys on ollut meillä hyvin vahvana. Näin uskosta osattomatkin saattavat lapsille tehdä näin, opettaa tätä tärkeää asiaa. Vaikka siinä ei mennäkään ihan sinne kristilliseen ulottuvuuksiin, mutta maallisessa mielessä opetetaan lapsille anteeksi pyytämistä, anteeksi antamista. Ja näinhän koulussakin ymmärtääkseni opettajat opettavat lapsille, että siellä rauha säilyisi, olisi rauha siellä toimia, kaikilla olisi hyvä olla. Nyt päivän tekstissä käsketään toimia sovinnon edistäjänä ihan aikuistenkin kesken. Ihan aikuisten oikeastikin vielä. Eikä siis, jos lapsiakin opetetaan tähän suuntaan sovinnon edistämiseen, niin miksei siis aikuisetkin näin tekisi? Miksei mekin opiskelisi sitä sovinnon hakemista, anteeksi pyytämistä ja anteeksi antamista. Mutta miksi sovintoon pyritään? Miksi näin toimitaan? Tällä tavalla rakkaus ohjaa ihmistä takaisin Jumalan luo. Jos mietitään katkeruutta tai vihaa ihmisen sydämessä, niin kuinka paljon se myrkyttää ihmistä? Jos pitää sitä vihaa sisällään, sitä käpertyy suorastaan omaan itseensä. Jos pitää sitä katkeruutta edelleen sydämessään, niin sekin supistaa suorastaan ihmistä omaan itseensä. Kuinka paljon helpompaa on olla auki, olla avoin sille kaikelle, mitä ympäristössä tapahtuu, kuin olla käpertyneenä vihaan ja katkeruuteen. Siksikin pyritään sovintoon, pyritään yhteyteen, pyritään anteeksi antamukseen ja anteeksi antamiseen ja anteeksi pyytämiseen. Päivän tekstissä ei vain tyydytä siihen, että lähetetään sähköpostia, että sinä olet näin tehnyt, vaan siinä mennään keskustelemaan toisen ihmisen kanssa tästä vaikeasta ja kipeästä asiasta. Yksi helppo tapa olisi välttää tämä keskustelu, olisi rikkoa 8 käskyä ja puhua tästä ihmisestä pahaa. Toki hän on saattanut oikeasti rikkoa sinua vastaan, mutta sellainen suputtelu ja asiasta, veljestä, sisaresta pahaa puhuminen johtaa myöskin usein siihen, että se paisuu se asia. Kun olet puhunut jollekin ihmiselle siitä asiasta, niin se seuraava saattaa puhua samasta asiasta ja vähän laajenee ja tästä ihmisestä muodostuu aivan omituinen kuva, joka kenties on sinua vastaan oikeastikin rikkonut. Pahimmassa tapauksessa olet ymmärtänyt jonkun asian väärin, jonkun sanan lauseen väärin. Eihän välttämättä edes tarkoittanut sitä asiaa. Ja sitten huhut lähtevät liikkeelle ja rikotaan tätä ihmistä. Ei lähetetä sähköpostia. Mennään ja jutellaan. Koska kaikkien sähköpostien ja jopa puhelunkin välityksellä väärinymmärrysten mahdollisuus kasvaa. Keskustelu
kasvoista kasvoihin. Ajan ottaminen sille hetkelle, sille sovinnon tekemiselle on se oikea tapa. No tässä sovinnon hakemisessa heijastuu myös sama asia, mitä Jeesus itsessään oli tullut tekemään. Hän oli tullut etsimään syntisiä parannukseen. Miten Jeesus teki sen? Hän aterioi syntisten ja publikaanien kanssa, osoitti rakkautta, paljasti varmasti asioita ja uhrasi itsensä. Luukkaan evankeliumissa sanotaan näin. Jeesus vastasi ja sanoi heille, eivät terveet tarvitse parantajaa, vaan sairaat. En minä ole tullut kutsumaan vanhurskaita, vaan syntisiä parannukseen. Mutta samalla Jeesuksen toiminnasta heijastuu se toinenkin puoli, mikä tässä päivän tekstissä on. Kun on se hetki, jolloin on pakko sitten torjua joku ihminen. Pitkällisen prosessin jälkeen joutuukin torjumaan jonkun ihmisen. Kun Jeesus opetti, keskusteli fariseusten, kirjanoppineiden ja valtaa pitävien kanssa, niin ei se Jeesuksen puhetapa alkuun ollut kovinkaan hyökkäävä. Mutta sitä hyökkäävyyttä tuli siellä kuitenkin lisää. Kovenevaa sanan käyttöä. Samanaikaisesti syntiset ja publikaanit olivat avoimempia armolle ja parannukselle kuin nämä fariseukset, kirjanoppineet ja valtaa pitävät. Mutta loppuiko se tarina siihen fariseusten ja valtaa pitävien tai kirjanoppineiden kohdalla siihen, että Jeesus sitten loppujen lopuksi vain kovien sanojensa jälkeen menetti lopullisesti toivonsa näiden kohdalla? Varmasti moni ei koskaan kääntynyt, mutta moni fariseus kääntyi Jeesuksen Kristuksen kuoleman ja ylösnousemuksen jälkeen. Hyvänä esimerkkinä on Paavali, joka vainosi kristittyjä ja Jeesuksen Kristuksen edessä sitten kääntyi Jumalan puoleen. Eli niiden kovien sanojen taustalla ei välttämättä ole sellainen ajatus, että nyt sinut on täysin kokonaan lopullisesti hylätty, vaan niiden kovienkin sanojen taustalla voi olla se rakkaus, jota Jeesus Kristus osoitti näitäkin ihmisiä kohtaan ristillä kuollessaan. Hän myös rukoili vainoojiensa puolesta. Isä, he eivät tiedä, mitä tekevät. Anna heille anteeksi. Paavali kirjoittaa tästä samasta asiasta Galatalaiskirjassa näin. Veljet, jos joku tavataan jostakin rikkomuksesta, niin ojentakaa te hengelliset häntä sävyisyyden hengessä ja ole varoillasi, että sinäkin joutuisi kiusaukseen. Kantakaa toistenne kuormia ja niin te täytätte Kristuksen lain. Sinussa ja minussa sekoittuu sitä vanhaa ja uutta, sitä syntistä luontoa ja uudesti syntynyttä mieltä, jotka ovat jatkuvasti taistelussa keskenään. Me tunnistamme syntimme. Me tunnistamme sen, että meissä on jotakin sellaista, mikä ei kelpaa Jumalalle. Ja sen takia Paavali tässä varoittaakin, että tehkää se sävyisyyden hengessä samalla ollen varuillaan, että itsekin joutuisi kiusaukseen. Tunnistamme itsessämme omat syntimme. Ja sen takia menemme sävyisyyden hengessä ojentamaan toista ihmistä. Rakkaudellisesti, ymmärtäen sen, että en minäkään ole täydellinen ihminen.
ja samalla kehotetaan kantamaan toisen kuormaa. Niin kuin Jeesus Kristus kantoi. Emme sovita toistemme syntejä, mutta voimme sanoin, teoin ja monin muin tavoin osoittaa rakkautta, välittämistä sitäkin ihmistä kohtaan, joka on rikkonut. Päivän tekstissä tulee esiin väkevä armo ja anteeksiantamus. Olemmeko valmiita antamaan monta kertaa anteeksi? Pietari oli aika kehittynyt. Nimittäin sen ajan juutalaisista teksteistä voidaan löytää sellainen ajatus, että pitää antaa veljelle peräti 3 kertaa anteeksi. Ja nyt Pietari ihmettelee, että pitäisikö peräti jopa 7 kertaa antaa anteeksi. Hän oli siis Jeesuksen seurassa kehittynyt. Hän oli ymmärtänyt armosta jotakin jo, ja nyt hän jo ajattelee, että joo, ja peräti 7 kertaa pitää antaa anteeksi. Vai pitäisikö sittenkään? Mutta jotakin parannusta, jotakin eteenpäin menemistä oli Pietarin edessä, sydämessä tapahtunut. Ja Pietari kohtaa järkyttävät sanat. Ei se 7 kertaa riitä, vaan 70 × 7 pitäisi antaa anteeksi. Kehittynyt Pietari saa ohjeen, joka ylittää monin verroin sen, mitä hän tähän mennessä oli oppinut anteeksi antamuksesta. Kun hän sitten lopulta tippuu jäihin, kun hän kieltää mestarinsa 3 kertaa, niin hän ymmärtää vielä syvemmin, kuinka paljon hän itsekin tarvitsee anteeksi antamusta. Ja hän näin voi kasvaa apostoliksi, johtajaksi kirkolle, seurakunnalle. Siirrytään nyt yhteisön elämään. Luterilaisen ajattelun mukaisesti kirkolla on 7 tuntomerkkiä. En niihin kauheasti paneudu, mutta sanon ne. Ne on Jumalan sana, kaste, ehtoollinen, avainten valta, josta tämänkin päivän teksti puhuu, virka, rukous sekä risti. Risti tarkoittaa sisäistä ja ulkoista taistelua. Sitä vainoa, mitä tulee, ja sitten sitä sisäistä ristiriitaa, mitä meissä on. Kaikissa näissä tuntomerkeissä tulee esiin anteeksi anto ja toisaalta myöskin se, että Jumala tulee rinnallemme kasvattamaan meitä, tukemaan meitä, antamaan meille voimaa elää oikein. Kun puhutaan avainten vallasta ja pienistä piireistä, niin voi sanoa, ainakin kokemukseni mukaan, niin pienessä piirissä synti tuhoaa todella paljon. Olen aikanaan ollut tekemässä Venäjällä, ei muuten kauhean muodikasta sanoa Venäjä tällä hetkellä, tee siellä muutenkin koko ajan töitä. Mutta Venäjällä olin aikanaan tekemässä nuorten mediaa ja meillä oli oikeastaan aika hyvä porukka. Oli muodostunut semmoinen ydinporukka, joka sitä työtä teki. Siinä oli vajaa 10, olisiko, no sanotaanko 7 ihmistä oli siinä ydinporukassa. Ja ydinporukassa oli kaksi pariskuntaa ja toisen pariskunnan mies pokotteli toisen pariskunnan naisen ja he menivät yhteen ja saman tien
se koko ydinporukka hajosi. Kuinka raakaa, kuinka raalla tavalla synti tuhosi sen hyvän tilanteen tehdä sitä nuorta mediaa. Pienessä piirissä, pienissä seurakunnissa synti voi tuhota todella paljon. Jos vertaa tähän massaseurakuntaan, mikä täälläkin on, tai missä tahansa Suomessa valtavia seurakuntia, niin joku, joka on jotain syntiä tehnyt, niin katoaa sinne massaan johonkin. Ei tunnisteta enää, kuinka paljon se synti voi tuhota, kuinka paljon se voi tehdä pahaa seurakunnan sisällä. Totta kai se tekee sille yksilölle pahaa ja siinä yksilöiden keskellä monet synnit pahaa. Mutta jotenkin se katoaa sinne massaan. Eikä siitä oikeastaan enää välitetäkään, että kuinka paljon se tekee pahaa. Päivän teksti puhuu myös siitä, että näissä tilanteissa on tietynlainen oikeusturva yksilöllä. Kun mennään moittimaan jotakin asiaa, kun tartutaan johonkin syntiin käsiksi, niin mennään ensiksi yksin juttelemaan sen kanssa, sitten mennään todistajien kanssa ja sitten me punnitaan seurakunnassa tätä asiaa. Siinä on tietynlainen oikeusturva, ettei joku yksittäinen ihminen päätä siitä, että kuka ja miten kohdellaan. Toisaalta voi miettiä asiaa, onko kyseessä armollinen yhteisö vai lakihenkinen yhteisö. Jos on lakihenkinen yhteisö kyseessä, niin kuinka paljon pahaa voidaan tällä avainten vallallakin tehdä? Vaikka asia on hyvä sinänsä, kuinka voidaan kaltoin kohdella jotakin ihmistä omine keksineinemme, säännöksinemme tai joidenkin muidenkin hyvin tiukan yhteisön sisällä vahingoittaa ja tuhota yksittäistä ihmistä. Mutta jos yhteisö on armollinen pohjimmiltaan, niin tämä avainten valtakin voi olla oikeassa käytössä. Tätä erottamista voi käyttää myös omaan valtapeliin tai narsismiinsa tai oman heimonsa tai ryhmänsä pönkittämiseen. Mutta oikeassa käytössä tämäkin palvelee Jumalan toimintaa. Olen urani aikana joutunut muutamassa otteessa tämän avainten vallan, tämän ikävämmän puolen kanssa tekemisiin. Kerran olen itkenyt sen jälkeen tuskaa, kun on joutunut näitä asioita tekemään. Mutta olen saanut nähdä myös sitä, kuinka oikeassa käytössä tämä voi nostaa, palauttaa ihmisen oikealle tielle, kun se tehdään rakkausmielessä. Näissä avainten vallan kysymyksissä ei ole pelkästään kyse jostakin synnistä välttämättä. Pelkästään, mutta voi olla myöskin opillisista ongelmista kyse. Voi olla ihmisiä, jotka ovat itämaisen uskonnollisuuden pauloissa niin syvästi, että eivät tunnista sitä, että me tarvitsemme anteeksi antamusta.
ajattelevat, että ihminen on hyvä, eikä ole tarvetta parannukselle. Tai voi olla harhaopettajia, jotka vievät harhaan, jotka voivat uhata oikeasti sitä kristillistä yhteisöä ja tuhota harhaopeillaan sen yhteisön. Nyt taitaa olla toisinpäin. Uskollisimmat taitavat olla pahimmin liipaisimen alla kuin ne harhaopettajat, jotka saavat vapaasti vaikuttaa Suomenkin kirkossa. Mutta kaikessa tässä pitää ottaa huomioon ihmisen tilanne, ihmisen mahdollisuus tai antaa mahdollisuus kasvulle ja ottaa huomioon ihmisen heikkokin usko. Tunnistamme omassa itsessämme lihamme. Tunnistamme itsessämme syntisyytemme. Tunnistamme lihassamme myöskin sen kaiken väärän ajatuksen, mikä helposti vie väärään suuntaan. Tunnistaessamme nämä, vaikkakin jo kasvaneina, otamme sen huomioon, että tämä joku ihminen voi olla ensiaskeleillaan kristinuskon suhteen. Hänellä saattaa olla monia vääriä ajatuksia, mutta älkäämme torjuko tällaista ihmistä, vaan kantakaamme, menkäämme sellaisen ihmisen lähelle ja antakaamme hänelle mahdollisuus kasvaa Kristuksen läsnäolossa. Paavali kirjoittaa toisessa korinttilaiskirjassa sen luvussa 2 näin. Mutta jos eräs on tuottanut murhetta, ei hän ole tuottanut murhetta minulle, vaan teille kaikille jossakin määrin, etten liikaa sanoisi. Semmoiselle riittää se rangaistus, minkä hän useimmilta on saanut. Niin, että teidän päinvastoin ennemmin tulee antaa anteeksi ja lohduttaa, ettei hän ehkä menehtyisi liian suureen murheeseen. Sen tähden minä kehoitan teitä, että päätätte ruveta osoittamaan rakkautta häntä kohtaan, sillä sitä varten minä kirjoitinkin, että saisin nähdä, kuinka te kestätte koetuksen, oletteko kaikessa kuuliaiset. Mutta kenelle te jotakin anteeksi annatte, sille minäkin, sillä mitä minä olen anteeksi antanut, jos minulla on ollut jotakin anteeksi annettavaa. Sen olen anteeksi antanut teidän tähtenne Kristuksen kasvojen edessä, ettei saatana pääsisi meistä voitolle, sillä hänen juonensa eivät ole meille tuntemattomat. Taustalla lienee ensimmäisessä korinttolaiskirjeessä kuvattu henkilö, joka piti erottaa seurakunnasta sen takia, että hän oli langennut erittäin karkeaan syntiin. Todennäköisesti on tästä ihmisestä kyse. Ei voi varmaksi sanoa, mutta jostakin kuitenkin joka tapauksessa, jolle piti käyttää tätä kirkkokuria. Nyt Paavali kirjoittaa, että tätä ihmistä pitäisi lohduttaa, kun hän on kääntynyt. Antamaan anteeksi syvästi. Osoittamaan rakkautta häntä kohtaan. Ettei saatana pääsisi meistä voitolle. Nimenomaan tässä tilanteessa meidän pitäisikin olla lempeitä tällaista ihmistä kohtaan. Ettei saatana pääsisi voitolle. Meidän tulisi iloita tästä ihmisestä, joka nyt katuu, joka nyt ehkä märehtii
tuskassansa tämän asian suhteen. Osoittamaan rakkautta ja lohdutusta tälle ihmiselle. Näin. Keskeisestä asiasta on myöskin avainten vallassa kyse. Se liittyy anteeksi antamukseen ja kristilliseen elämään, siihen kuinka me palautamme väärille teille lähteneitä. Me tarvitsemme kaikki päivittäin anteeksi antamusta ja oppikaamme sen kautta myöskin antamaan toinen toisillemme anteeksi. Tunnustakaamme nyt yhteinen uskomme apostolisen uskontunnustuksen mukaan. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengessä, syntyi neitsyt Marjasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän, kaikkivaltiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita, ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhän yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylös nousemisen ja iankaikkisen elämän. Rukoilkaamme. Pyhä kaikkivaltias Jumala, me kiitämme sinua kaikista lahjoistasi, mutta erityisesti siitä, että pojassasi Jeesuksessa Kristuksessa olet vapauttanut meidät synnin ja kuoleman vallasta. Anna pyhän henkesi varjella seurakuntaasi totuudessa ja synnyttää siinä uskoa ja rakkautta. Siunaa uhrilahja, jonka seurakunta kerää seuraavan virren aikana. Anna koteihin rakkautta, siunaa lapsia ja nuorisoa, ohjaa kasvatustyötä kouluissamme, rohkaise rippikoulun nuorisoa iloisesti tunnustamaan uskonsa ja käymään pyhällä ehtoollisella. Varjele ja siunaa tasavallan presidenttiä, eduskuntaa ja maan hallitusta. Anna vallankäyttäjille vastuuntuntoa ja oikeamielisyyttä. Säilytä keskuudessamme lain ja oikeuden kunnioittaminen, velvollisuuden tunto, sovinnollinen mieli ja hyvät tavat. Tee kansamme kestäväksi ja olomme turvalliseksi. Siunaa kaikkia niitä, jotka asuvat tässä maassa ja sitä työllään rakentavat. Kaikkivaltias Jumala, varjele maatamme ja kansamme kulkutaudeista, katovuosista, työttömyydestä, sodasta ja rauhattomuuksista. Huomioi nyt erityisesti niitä ihmisiä, jotka kärsivät uudestaan tuosta koronasta. Estä työ- ja liikennetapaturmat ja muut onnettomuudet. Anna maan kasvulle suotuisat ilmat. Muista armossasi kaikkia köyhiä ja yksinäisiä, leskiä ja orpoja, sairaita ja kärsiviä, surevia ja ahdistettuja. Myös niitä lähimmäisiämme, joiden puolesta nyt hiljaa rukoilemme. Laupias Jumala, suojaa, vahvista ja lohduta heitä. Rukoilemme myös, että Saara toipuisi keuhkokuumeesta. Anna lääkäreille oikeat keinot tähän toipumiseen ja vahvista Saaraa. Kiitos myös Kannelijärven seurakunnan puolesta, kun he ovat saaneet sähköt. Rukoilemme 15-vuotiaan nuoren puolesta, jolla on todettu aivokasvain. Tämä varmasti järkyttää tätä nuorta ja niitä ihmisiä, niitä läheisiä ihmisiä, jotka ovat
tämän asian kanssa painimassa. Lohduta heitä kaikkia. Anna varmuutta siitä, että sinä rakastat heitä. Sinulla on anteeksi antamus ja sinun kädessäsi on kaikki. Ja jos on sinun tahtosi, niin paranna tämä nuori aivokasvaimesta. Pyydämme myös, että tämä paperi, jonka nainen on Ruotsista laittanut Suomeen, tämä tärkeä paperi, että se saapuisi ajoissa virastoon Suomessa. Pyydämme myös tämän pyytäjän kanssa, että hän saisi apua ääreisverenkiertoon. Kiitos, Jeesus. Sinulle kuuluu totisesti kiitos. Me kiitämme jo sinun ratkaisusta, sinun avustasi ja sinun huolenpidostasi. Siunaa kirkkomme ja koko kristikunnan lähetystyötä. Kokoa kansasi kaikista maan ääristä valtakuntaasi ja auta meitä valvoen ja rukoilen odottamaan Herramme paluuta. Elämän ja kuoleman Herra, kun lähtöhetkemme joutuu, auta meitä uskossa turvautumaan siihen, että poikasi Jeesus Kristus on edestämme kuollut. Vie meidät perille kirkkauteesi, missä saamme kiittää sinua iankaikkisesta iankaikkiseen. Seuraavan viiren aikana kerätään kolehti, joka menee maata näkyvissä retken kustannus. Sano vaan. Täältä lähtee siis nuorten porukka maata näkyvissä tapahtumaan ja sinne meidän Saku ajaa bussilla ja Kipa lähtee vetämään retkeä tuon Lukas Brennerin kanssa ja sen reissun tukemiseksi kerätään kolehtia. Jos se menee yli reissukuluja, niin loput laitetaan sitten maata näkyvissä tapahtuman tukemiseksi ihan yleisesti. Kiitos teille. Tätä ihmettä odotellessa, että menee kulujen yli.
Herra olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun henkesi kanssa. Ylentäkää sydämenne. Ylentäämme sen Herran puoleen. Kiittäkäämme Herra Jumalamme. Totisesti on oikein ja arvollista, että me kiitämme sinua aina ja kaikkialla, pyhä Herra, kaikkivaltias Isä, iankaikkinen Jumala, Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme kautta. Hänet sinä olet antanut kuolemaan ja herättänyt kuolleista, että me pelastuisimme synnin ja kuoleman vallasta ja saisimme iankaikkisen elämän. Me kiitämme sinua tästä taivaan lahjasta ja laulamme sinulle ylistystä enkelien ja kaikkien pyhien kanssa. Pyhä Isä, koko luomakunta ylistää sinua, kaiken elämän antajaa. Sinä et hylännyt luotujasi synnin ja kuoleman valtaan, vaan lähetit ainaan poikasi ihmiseksi pelastamaan meidät. Me kiitämme sinua lunastuksesta, jonka olet valmistanut meille hänen täydellisellä uhrillaan ristinpuussa. Hän maksoi velkamme ja teki rauhan sinun ja meidän välillemme. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne, tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi, ottakaa ja juokaa tästä te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Me riemuitsemme kaikesta siitä, mitä poikasi on puolestamme tehnyt, ja vietämme tätä pyhää ateriaa, jossa tulemme osallisiksi lunastuksen salaisuudesta. Me muistamme hänen kuolemaansa, ylösnousemustaan ja taivaaseen astumistaan. Me odotamme hänen paluutaan kirkkaudessa. Lähetä pyhä henkesi siunaamaan meitä, että ottaisimme uskossa vastaan poikasi ruumin ja veren. Yhdistä meidät häneen ja toisiimme. Auta meitä antamaan itsemme eläväksi uhriksi Kristuksessa sinulle kiitokseksi ja kunniaksi. Hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle kaikkivaltias Isä, pyhän hengen yhteydessä, kunnia ja kirkkaus aina ja ikuisesti. Aamen. Rukoilkaamme niin kuin Jeesus Kristus on meitä opettanut. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahassa, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herran rauha olkoon teidän kanssanne. Meitä, Jumalan karitsa.
autoita ne, jotka on kutsuttu Karitsan hääatereille. Tulkaa, kaikki on jo valmiina. Yeah.
Me olemme ottaneet vastaan Herran Jeesuksen Kristuksen. Hän varjelkoon meidät iankaikkiseen elämään. Rukoilkaamme. Pyhä Jumala, rakas taivaan Isä, kiitos siitä käsittämättömän suuresta armosta, jota sinä olet osoittanut meitä kohtaan Jeesuksessa Kristuksessa. Kristuksessa, joka asetti myös tämän ehtoollisen, jossa saimme ottaa vastaan hänen ruumiinsa ja verensä syntien anteeksi antamiseksi. Vahvista sanallasi ja tällä ehtoollisellasi meitä matkalla taivaan kotiin. Siihen suureen ilojuhlaan, jossa saamme kasvoista kasvoihin ylistää ja katsella sinua, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Kiittäkäämme Herraa. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen, amen, amen. Lähtekää rauhassa, olkaa rohkeat, pitäkää hyvästä kiinni. Kunnioittakaa kaikkia ihmisiä, rakastakaa ja palvelkaa Herraa Pyhän Hengen voimassa. Iloiten. Ihan lyhyesti ajattelin sanoa ja pyytää, että rukoilkaa sen puolesta. Me olemme tässä päässeet vihdoinkin taas rakentamaan lisää tuolla Svetogorskissa Ensossa kappelia. Kappeli on semmoinen 44 kappeli ja teemme siihen lisäosaa, saamme sinne lopulta vedet, saamme pikkusaunan ja suihkun ja vessat sinne, mutta koska se on sitten toinen asia. Mutta tämmöinen projekti tällä hetkellä käynnissä.